No moi! Privet! Minä zovut Anna. Mä oon Anna, sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Ja tänään yleisön hartaasta pyynnöstä reagoidaan Diana Ankudzinovaan ja hänen performanssinsa Rechenkaan. Menneisyydessä olen reagoinut hänen versiointiinsa kappaleesta Wicked Game, johon ihastuin ja rakastuin aivan täysin. Se oli niin shamanistisen lumoava ja primitiivinen ja puhui jotenkin, tai puhutteli mua tosi syvästi. Joten edellisen reaktion jälkeen odotukseni ovat korkealla. En tosin usko, että niitä ainakaan alitetaan. Kun katson tämän videon julkaisijaa, niin valitettavasti odotan jonkinlaista tekijänoikeusiskua. Rukoilkaamme, että selviämme siitä mieluummin ennemmin kuin myöhemmin, eikö vaan? Pidemmittä puheitta, annetaanhan Dianan laulaa meille Rechenka. Love that drama, that movement. Mikä esiintyjä. Ihana tuo urkupiste, mikä menee tuolla alhaalla ja Diana tunnelmoi siihen päälle. Paljon Dianalle tyypillistä jodlausefektiä, eli hänen rekisterirajansa uloslaulamista on läsnä. Ei haittaa mua, se on rohkea veto ja toimii hänelle. Se on hänen juttunsa, hyvä vire, laulaa tosi puhtaasti, mikä ei ole itsestään selvää tässä tekniikassa. Ja ihana, että tuo shamanistinen ote pysyy myös tässä. Se on toinen asia, mikä ilmeisesti kuuluu tähän hänen artistin kuvaansa. Kun me ajatellaan Diana, niin me ajatellaan rekisterirajojen uloslaulamista ja sitten tällaista primitiivistä puolta myös. Ihana fraija happea läpi. Biitti sisään. Vähänkö hieno liuku? Nice! Oh. Tää on niin lumoava. Mä en kestä. Nice! Tuommoinen tuli melkein rytmissä. Hyvä jännite. Ihana tommonen
eläimellinen, mutta herkkä huudahdus. Ihana kuulla tuota yläpäätä myös samaan aikaan. Dianan ääni tulee ulos jotenkin upean estottomasti ja aukinaisesti ja tietyllä tapaa raastikin. Jos mä luin tätä kappaletta oikein, niin tuossa tokan säkeistön kohdilla palataan siihen myöhemmin uudestaan. Hänen kehonsa on niin upeasti kytkeytynyt koko ajan. Hän on maadoittunut, vaikka onkin tällä hetkellä veneessä. Mutta ihan se niin kuin koko vartalon kytkeminen ja tuen kytkeminen mukaan on vahvasti läsnä Dianan tekniikassa koko ajan, ja hän elää niin upeasti tämän musiikin mukana, että sitä on vaan ilo seurata. Diana on niin vangitseva esiintyjä, että ei mitään rajoja. Wow. Mitä monipuolista äänenkäyttöä. Tuntuu, että Diana nyt antoi oikeasti kaikensa tässä. Siis varmasti hänellä riittää potkua muuhunkin, mutta hän oikeasti lauloi sydämestä ja lauloi tunteella. Tämä ei ollut lauluesitys. Tämä oli äänimatka. Tämä oli tosi nautittava. Ja Dianan ääni on niin kauniisti resonoiva ja täynnä tunnetta, kuva voi olla. Kun mä kuuntelen Dianaa, niin mulle tulee semmonen olo, että mä oon kotona. If you know what I mean. Ihan kuin aika pysähtyisi ja Dianan ääni vetää mut vaan sellaiseen maagiseen tunnelmointiinsa. Ja koska Diana elää niin siinä hetkessä ja siinä musiikissa, niin sitten on... Oho, minä täällä vedän johtojakin, kun mä huidan niin paljon. Olin vaan sanomassa, että Diana elää itse niin hetkessä mukana, niin sitten katsojankin on helppo elää siinä hetkessä mukana. Dianan tekniikkaa kävin paljon läpi siinä edellisessä videossa, joten en nyt käsittele sen enempää hänen kurkunpäätään ja muita asioita, mitä mä kävin siinä Wicked Game-reaktiossa. Jos haluat kuulla enemmän Dianan tekniikasta ja tarkempaa analyysiä siitä, muun muassa juuri tätä kurkunpään käyttöä ja hänen äänialansa, linkkaan edellisen videon vaikka tämän videon loppuun. Mutta käydään nyt jo tässä semmosia asioita, mitä mä täältä poimin. Lähdetäänpäs tästä läpi. Tässä on ihanaa tämmöstä hapen käyttöä, joista siirrytään nopeasti kiinteämpään soundiin. Eli niin kuin ollaan käyty läpi, niin Dianalla on taipumusta käyttää näitä fry-aloituksia, eli vocal fry. Mutta täällä hän aloittaa todella vuotavalla soundilla ja se kiinteytyy äkkiä. Hän ikään kuin puuskahtaa sen fraasin aloituksen, sitten ääni kiinteytyy ja sitten ollaan siellä päärekisterissä. Siellä ollaan todella monessa maailmassa hyvin nopeasti. Se liikehdintä on nopea. Mutta ei kuitenkaan liian. Ei mulle tule semmoinen kiireinen olo tässä ollenkaan. No, täällä on monia fry-aloituksia, mutta olikohan tässä kohtaa sitä puhettakin? Kyllä. Siis kuinka mahtavaa. Tätä mä tarkoitin, kun mä puhuin, että tää oli äänimatka. Se ei oo vaan geneerisesti kaunina pidettyä laulua, vaan siellä maustetaan ja kerrotaan se tarina monella lailla. Tässä on sellaista vuotavaa fraita ja sitten kuiskataan fraasi.
Ja tää jotenkin kytki mut kuulijana tosi vahvasti sisään, että mitä se kertoo. Да не улыбнешься. Rohkea veto, koskettava. Ja ihanaan paikkaan tulee, kun tää on jotenkin niin osien taite, sanotaanko vaikka näin. Tuodaan jotain lisää, hän puuskahtaa ja sitten biitti lähtee käyntiin. Ja tuntuu ihan kuin tuo alku olisi ollut vaan pitkää introa ja nytten se kappale alkaa. Mutta se intro on äärimmäisen tärkeä, se tutustuttaa meidät, se houkuttelee meidät siihen maailmaan ja sitten päästetään tavallaan se loppumaailma irti. No täällä. Otetaan tosta vielä uudestaan. Tämä esitys oli mun mielestä jotenkin raaempi kuin Wicked Game. Kuulin jopa vähän raspia ja rakastuin. Kokeillaan bongata ne tästä. Mun mielestä ne oli jossain tässä. Tässä. Oli jossain muuallakin vielä. Tässä da äänteellä. Eikö se ole ihan sikamakeen kuulunen? Kerran vielä. Tuommoista olisi siistiä kuulla Dianalta enemmänkin. Onks hänellä jotain rockimpaa tuotantoa? Please do tell me. No siirrytään vielä eteenpäin. 2.20 muistaakseni tapahtui. Oliko täällä se nosto? Siis tässä koko esityksessä on paljon enemmän koreografiaa kuin Wickedissä. Ja haastavaahan se on laulajalle. Etenkin tasaisen äänentuoton kannalta tommoset suuret liikkeet, ne helposti vaikuttaa esimerkiksi sun nyansseihin, siihen miten kovaa tai hiljaa sä laulat, eli sun volyymiin. Ja saattaa ne jopa heilauttaa sun tukeakin ihan jonkun verran. Monella saraa Diana taistelee tällaista geneeristä lauluihannetta vastaan, mikä on virkistävää, etenkin kun hän tekee sen näin hyvin ja tekee sitä hänen juttunsa. Muun muassa just tuo laulun tai hänen rekisterirajojensa ulos laulaminen on erikoista, että hän tekee sitä näin paljon, koska normaalisti sitä pyritään välttämään. Eli yleensä pop-laulussa ja musikaalilaulussa etenkin, niin me pyritään häivyttämään sitä rekisterirajaa, että esimerkiksi sä pystyt liikumaan rinta- ja päääänen välillä saumattomasti. Kun taas Diana laulaa sen ulos. Siinä oli vaan todella raaka esimerkki mun rekisterirajasta. Oi että. Mun pussi alkaa olla tyhjä, mutta tää matka Diana maahan oli kertakaikkisen hieno. Odotukset oli korkealla, niin kuin mä sanoin, Wicked Gamein jälkeen. Mutta jos mahdollista, niin tää esitys ylitti ne. Kiitos tästä ehdotuksesta sydämeni pohjasta. Mun sydän ja sielu kiittää. Hei, jos sä haluat kuulla lisää Dianaa, kerro mulle tuolla alhaalla. Jos sä haluat kuulla jotain muuta, kerro myös tuolla alhaalla. Ja I just want you to know that I'm here for you. For anything, just comment down below. How are you? Mä tiedän, että täällä on paljon ihmisiä, ketkä on ihan siis täyttä huipputyyppejä. Ja mä oon jotenkin niin onnellinen, että mä oon onnistunut keräämään näin mielettömiä ihmisiä tänne mun yhteisön. Joten tuu sanoa moi, tuu kertoa mitä tykkäsit tästä reaktiosta. Ja seuraavaa videota odotellessa jutellaan tuolla alhaalla.
Nähdään. Moi moi!